Moi ja tervetuloa videon pariin. Saksa tippui jalkapallon MM-kisoista lohkovaiheessa lohkojumbona. Kyllä vain, on tätä vähän vaikea uskoa itsekin, mutta näin pääsi käymään. Ja mikä meni pieleen? No en tarkalleen tiedä, mutta puhutaan vähän sitä tässä videolla. Ja tää on tavallaan myöskin esitys, onko se MM-kisan joukkojen niin kuin silleen, kun ne on jo tippunut, niin vähän tälleen niin kuin jälkijunassa, mutta mun mielestä tää on hyvä juttu. Pistä tähän videon tykkäys, jos sun mielestä on hyvä, että Saksa tippuu. Mä tiedän, että on myöskin Saksa faneja katsomassa, teette ehkä hyvä juttu, mutta pistä peukku, niin mä tiedän niin kuin sitten, että niin kuin kuinka moni tykkää siitä, että niin kuin Saksa tippuu nimittäin. Ennen tota vikaa lohkovaihekierrosta näytti siltä, että Saksassa niinku todennäköisemmin lohko kakkonen ja Brasilia voittaisi lohkon. No Brasilia voitti lohkonsa, hoiti oman hommansa kyllä. Mutta jos Saksassa on lohko kakkonen, niin, niin Saksassa on joutunut niinku Brasiliaa vastaan. Mä en sitä halunnut nimittäin niinku viime kisosta on sen verran huonoja muistoja niinku Brassifanina. Niin, niin hyvä vaan, että Saksa on nyt poissa. Etelä-Korea voitti ne 2-0. Okei, mä en tiedä oliko Saksa ehkä parempi niinku pidemmän aikaa pelistä, mutta sitten taas Saksa oli pakko hakea sitä maalia. Etelä-Koreasta pääsi niinku sai luotua pari paikkaa, iski 2 maalia. Son pääsi pistämään viimeisen niitin 2-0 tyhjiä näin poispäin. Oli kyllä hieno matsi. Ja tosissaankin Meksikon vikapeli oli todella huono Ruotsi. Ruotsi yhtäkkiä niin kuin nousikin lohko voittajaksi, että niin kuin onnittelut vaan Ruotsille, koska tavallaan musta on, vaikka okei, Ruotsi on Ruotsi, kyllä te tiedätte, miten Suomessa yleensä suhtautuu Ruotsiin, mutta siis silti niin kuin, se on vaan niin kuin rakas vihollinen periaatteessa. Mutta siis niin kuin kaksi Pohjoismaata on niin kuin nyt jatkossa, vaan Islanti tippuu, mutta Tanska ja Ruotsi, jotka pääsi kisoihin, niin, meni myöskin jatkoon, ja Tanska kohtaa nyt oliko se Kroatia ja Ruotsi kohtaa Sveitsi, eli niinku molemmat ehkä pienoisia altavastaajia, niinku Sveitsiä ja Kroatia vastaan, mutta hyvinkin mahdollinen jatkopaikka vielä niinku 8 parhaankin joukkoon, että ihan kiva nähdä myöskin Pohjoismaita menestymässä, varsinkin Tanska, koska niillä on Eriksen ja muutenkin siis niinku Tanska enemmän kuin Ruotsi kuitenkin mun mielestä. Tosin Tanska on kyllä peli Ranskaa vastaan, oli maailman tylsin peli, että se mun mielestä tämmöisi niinku kisojen ehdottomasti tylsimmän pelin tittelin on se vienyt, mutta tosissaankin Saksan maajoukkue ei mennyt putkeen nää kisat, että se ei mitenkään harvinaista, että niinku hallitseva mestari jää lohkovaiheeseen. Viimeksi muun muassa Espanja ja lohkovaiheeseen, mutta tosi siellä oli tosin Chile ja toi Hollanti vastassa samassa lohkossa. Nyt oli kuitenkin vaan niinku Ruotsi ja Meksiko verrattuna niinku 2014 Chile ja Hollantiin, jotka fun fact on nyt tässä kisoissa, oli kyllä kovempia jengiä kuin Ruotsi ja Meksiko tällä hetkellä on. Mut niin vaan sitten ehkä Lööf luotti liikaa siihen samaan vanhaan, että kyllä se toimii edelleen ja no, eipä sitten toiminutkaan. Ja mikä on sun MP tästä koko saakasta? Kerro kommenteissa. Ja mitä jengiä sä kannatat? Kerro sekin, niin mä tiedän vähän, että mitä niinku porukka eniten kannattaa. Ja varmaan moni tietää, niin kuin mä tässäkin jo kerroin videon alussa, mä kannatan siis Brasiliaa ja niin myöskin mä toivon, että Argentiina menee pitkälle ihan vaan Messin takia. Mä en Argentiinan joukkueesta tykkää, mä en tykkää niiden kokoonpanosta tai mistään, en niiden pelityylistä edes. Mut vaan Messin takia mä toivon tavallaan, että Argentiinakin pääsisi pitkälle. Mutta joka tapauksessa luodaan tästä nyt sitten Saksa-niminen joukkue ja Saksan maajoukkue tosissaankin. Mennään sillä kokoonpanolla, millä ne pelasi viimeisen pelin, viimeisen kuuluisan pelin Etelä-Koreaa vastaan. Se on semmonen peli, mitä tuskin hetkeen unohtaa, vaikka se varmaan haluaa unohtaa sen, mutta siis kuitenkin niinku on se aika merkittävää niinku sit, että Saksa niinku tippu. Ja kun niillä oli ihan ok niinku mahdollisuudetkin, kun ne kaatui kuitenkin Ruotsin lopussa, siinä näytti niinku tosi niinku herätys Saksalle, mut ei. Vielä mitä. Ja tosissaankin Veskanen koko kisoinaan Saksaa Manuel Neuer, kaveri, josta niin vähän epäiltiin, että missä kunnossa hän on, kun on ollut pitkään loukkaantuneena. No, mun mielestä Neuerin piikkiin ei me kyllä nää kisat niinku, että Neuer pelasi silleen, miten se pelasi. Ei se niinku, ei sitä voi syyttää Saksan tippumista. Eikä oikein niinku mitään yksittäistä pelaajaa, vaan koko jengi pelasi huonosti mun mielestä oikeestaan. Ja ei siellä noussut oikein yksikään niinku silleen ylitse muiden tai alisuoriutunut liikaa, vaan koko jengi alisuoriutui niinku kokonaisuutena ihan selkeästi. Ja se pelitapa ei vaan toiminut. Ehkä se oli liian sitä samaa, mitä 2014, mikä silloin puri vastustajin, ei toiminut tällä kertaa. Et vähän sama kuin Espanjan tikitaka voitti aikoinaan 2 Euroopan mestaruutta ja MM-kisat siitä putkeen, niin ei Espanja sekään ole menestynyt niinkään hyvin niinku EM-kisossa tai MM-kisossa niinku edellisissä. Näissä kisoissa niillä on ihan vahva jengi kyllä, että saa nähdä, miten nyt pärjää, mutta joka tapauksessa tuossa on Neuer Veskana, ja sitten topparit meillä oli täällä Niklas Süle, koska Boateng sai punaisen kortin siinä edellisessä pelissä Ruotsia vastaan, eli Süle, ja sitten Hummels oli toinen toppari. Tällä oli muuten paljon paikkoja, varmaan 2-3 hyvää puskupaikkaa, mutta ei juponnut. Meitä löytyy tämän Totsi-klubista, niin pistetään nyt se Totsi nyt sitten kentälle. Monistahan näistä on Totsi, Sylestä on Totsia ja näin, mutta niinku, ei ne ansaitse sitä, että mä ostaisin niinku näiden niinku spessukortit. Et vaan jos mulla on valmiiksi niitä joku spessukortti, mä käytän, mutta muuten mä käytän niinku normikortteja, eli RP-nä, pistetään Saksa tonne maaksi, niin löytyy
löytyy helpommin, tai no voi mä etsiä nimen kautta, mutta kuitenkin RP:n on siis Joshua Kimmich joka tapauksessa. Elikkä tota noin, niin joo, siitä vaan, ja sitten LB:nä oli tässä viimeisessä pelissä tota, se on sitten Andre Debulina vissiin Hector. Mulla olisi täällä Maxin Totsiakin, mutta tota noin, niin mä nyt pidän kuitenkin hetkone, missä Hector on? Mä oon varma, että mulla on se, kun itse asiassa mä niinku ostin Hectorin tätä tiimiä varten, ja se näytti silloin, että se oli duplicate. Jonas Hector. Ai niin, se on CDM tässä, aivan. Kun se on ollut Fifassa LB:kin, mutta niin se on CDM, totta. No mutta se kuitenkin oli LB:nä, niin me puhutaan sitä myöskin LB:nä. Elikkä tota noin, joo, ei siinä. Ja sitten tota noin, pohjapelaajat meitä löytyy täältä, siis 4-2-3, se onkin Ylen mukaan se forma, millä Saksa pelasi tota noin, Etelä-Korea vastaan. Varmaan se lopussa vähän sitten muuttui formation, Neuer oli tyylin kärjessä ja tälleen, mutta tällainen kuitenkin aloitti, elikkä Kroos löytyi täältä. Kroosin kisosta jää mieleen yksi kaunis maali, pari huonoa ratkaisevaa syöttöä, ja siinä se oikeastaan, että ei koko Saksasta ja mitenkään niinku silleen hirveästi mitään muuta mieleen, kun mä niinku puhuinkin enemmänkin alisuorittaminen, elikkä sitten Sami Khedira. Khedira ja Kroos viime kisoissa oli aivan huikea keskikenttäkaksikko, tänä vuonna ei vaan niinku natsannut sitten millään samalla tavalla, ja ihan vaan läpällä, ei pistetä Roycea tänne, vaan Leroy Sané, koska mulla on se totsia. Varmaan hyvin tiedätte, että Sané aiheutti niin paljon keskustelua, että miksi ei ollut kisoissa ja olisiko se voinut pelastaa Saksa, jos olisi päässyt kisoihin, ja en mä tiedä, olisiko se niin kuin yksi pelaaja muuttanut kuitenkaan mitään, mutta olisi silti vähän outoa jättää Sané niin kuin pois, ja sen ymmärtäisi niin kuin sit, jos Saksa olisi pelannut hyvin, mutta kun tietysti silloin on helpompi kysellä sitä valmentajien päätöksiä, kun ne niin kuin epäonnistuisi, esimerkiksi niin kuin Argentiinakin. Aluksi katsoin niitä koko paljon, se näyttää aika hirveältä, se näyttää vieläkin hirveältä, ja ne on pelannut aika huonosti, joten tässä vaiheessa niinku miettiä, että miksi siellä ei ole nämä Dybalat ja vastaavat avauksessa, koska mä tiedän, se tota, no, niin perustelu niillä on se, että, niinku, että Dybala ja Messi on samantyylisiä pelaajia, niin voi pelata saman aikaan kentällä, mutta kun siellä on niinku huonompia pelaajia, jotka silti pelaa huonosti, niin eikö sitä Dybalakin voisi kuitenkin avauksesta koittaa ja katsoa, että mitä tapahtuu, laittaa Higuainit ja tsekata, että voiko se mennä huonommin kuin mitä aikaisemmin. Okei, ne meni jatkoon, mutta aika rimaa hipoen kuitenkin ja ei ollut mikään älyttömän paha lohkoka. Kroatia tosin oli yllättävänkin kova, niin kuin voitti kaikki pelit, mutta esimerkiksi Islanti ja Nigeria, kyllä niin kuin Argentiinan pitäisi pystyä kaatamaan ainakin ne kaksi jengiä, ja se Kroatiakin oli vähän ehkä turhan nöyryttävä. Sane niin kuin, tähän vaan viittasi niin kuin managereiden outoihin päätöksiin, niin kuin Sane jättäminen pois oli kieltämättä vähän eriskummallinen ratkaisu. Sitten meillä oli täällä Goretzka pelasi oikeata laitaa, joten se menee sitten tänne vähän off-cam. Ei kuitenkaan niin paljon off-cam kuin mitä toi Hector on, että Goretzka saa kuitenkin siinä vissiin 7-cam, kun laittaa managerin, niin se on ihan ok. Ei tietysti mikään ideaali, mutta menettelee. Kaminali Mesut Özil oli vaan varjo entisestä niin kuin viime kisoissa Özil. Ja ylipäätänsä niin kuin maajoukkuessa Özil on niin kuin lähes tulkoon aina loistanut. Et sillä on paremmat tehot maajoukkuessa vissiin kuin Arsenalissa tai ylipäätänsä yleisesti seurajoukkuessa. Se on osaksi maajoukkuessa niin kuin todella tärkeä pelaaja yleisesti, mutta näissä kisoissa Özil ei onnistunut. Ei sitten oikein millään. Oli vähän ulkona pelistä. Mun mielestä niin kuin katosi vähän turhan usein. Ja ehkä se, tota noin, niin en mä tiedä mikä sen selittää. Kun siis koko jengi nyt oli huono, mutta kuitenkin kärjessä meillä on 0 maalia iskenyt Timo Werner. Eli joo, Saksan maalithan näissä kisoissa teki tota noin niin. Teki tota. Kroos teki yhden. Sitten Royce teki yhden. Ja hetkoneen. Niin, siinä ne olikin. Siinä olikin, koska Ruotsia vastaan 2-1 voitto, sitten Etelä-Korea vastaan ne jäi nollille, ja samoin myöskin Meksikoa vastaan, että vaan 2 maalin tekee Kroos ja Royce, ja toinen puuttuu tiimistä, mutta Sané on vaan niinku sen läpän takia periaatteessa tässä jengissä. Kun mulla sen Tots oli valmiinakin, niin haluan toisenkin Totsin tänne tiimiin, että mullahan saksalaisia Totsia on aika paljon, mutta kun mä en voi käyttää niitä, kun ne ei pelannut oikeasti, niin kun katsokaa nyt tätäkin. Ja mä laitan Special, niin löytyy helpommin. Niin mut löytyy täältä niinku Uthin, Naprin, Maxin ja Volandin Totsia, mutta mitä mä en käytä tänään kuitenkaan. Ja olis mulla toi Mario Gomezinkin toi spessukortti, tää PTG-kortti, mikä sai SBC:n aikoinaan. Ja Gomez pelasi kyllä kisoissa, mutta ei kuitenkaan avauksessa. Joten tällä mennään tänään ja tota noin niin, kokeillaan pärjätä vähän paremmin kuin mitä Saksa oikeesti, joko? Ja tota, pelataan siis yksi peli tuolla ykkösdivarissa. Ter Stegen myöskin kaveri, joka ei saanut yhtään peliäkaan näissä kisoissa. Ja tota, joka tapauksessa päivän vastustaja saapuukin sitten tässä. Ja tässä löydettiinkin sitten vastustaja, katsotaan millaista squadia tulee vastaan. Elikkä okei, aika kova. Toi vaihtaa totta kai sit niinku pelaaja in-game niinku pelipakkonen. Mut 4-2-2-2, Tots, Suores, Alba, Caligiuri, mitä laustaan kuitenkin. Sitten Prime, Hulit, R9, Fabinjun, Foot, tota noin, Champions kautta Tots-kortti. Samoin Atspista, Bekovic, Bayi, Goretzka ja toi Rashfordin se
se mikä se SBC-nimi nyt olikaan, mutta kuitenkin tollanen aika kova kortti siis. Että mikä tiimi Saksaa vastaan. Saksa nyt tunnetustikaan ei ole kovin hyvä joukkue tällä hetkellä, niin mä en tiedä mitä tästä tulee. Mä en tiedä. Oho, mä toivon, että toi on hyvä pelaaja, mutta sillä on pari FUTCHAMPS-korttiakin jotain, niin musta tuntuu, että tänään tulee kyllä aikamoista kyytiä. Pom pom pom. Voi vitsit, Hector, lopeta nyt. Voiko tää joukko olla vielä huonompi niinku, ja niinku, tarviko toi vielä tasotustakin, että mun äijät niinku ohjaa omatkin verot niinku maaliin ja suorisin maali. Hectorin maali se oli kyllä. Älä nyt vie Hectorin maali. Hector halusi niinku päästä pöytäkirjaan, mutta ei sekä natsaa. No Sane nyt sitten, kaveri joka ei ole oikeesti kisoissa. Sä et ole häviäjä ollut ainakaan tänään, voitit kuitenkin Cityssäkin valioliigan. Niin jos sä sen tästä jotain niinku aikaiseksi, mut siis meni vähän moti kun näin ton vastustajan tiimin tyyliin. Sitten kun mulla on niinku, vaikka itse mä tämän päätin niinku tällä tiimillä pelata, mutta siis mulla on niinku RP:nä Kimmihiä, jonka pace ei vaan riitä, Ösilkkäminen, että tiedätte millainen se on Fifassa, Goretzka laiturina, Hector järkyttävällä kemillä LB:nä, joka iskee omia maaleja, tässä kuitenkin Goretzka pallos taiteilee, sinne tulee syöttöä, mutta sen saa kuitenkin toi katkottua, mutta painostus jatkuu. Goretzka pallos sinne Ösilille, Ösil, herra kohden tehdä weak footi, Sane, Miten, herätys nyt jengi. Mä tiedän, että eilisen jälkeen pettyneitä, mut silti niinku nyt vähän ryhtiä, tässä on niinku teidän paikkanne pestä kasvot, mutta sieltä Rashford pääsee paikalle, kuitenkin ton jopa Manuel Neuer torjuu. Ja taas mennään, Neuer, ei vitsit siitä, Suores en ehtinyt millään, en sano oikeeta pelaaja haltuun, ja Luis Suores iskeekin sitten tyhjiin, yes, tää on nyt tätä parasta gameplaytä, erittäin mukavaa pelata tollaista tiimiä vastaan. Mä olisin halunnut tyyliin pelata jotain Ruotsia vastaan, niin jos joku pelaisi Ruotsimaakkoa, sen mä sen onnistuisi ehkä voittamaankin. Nyt Özil pallossa, let's go sinne Sanelle, Sane sitten on jo boksissa. Mitä seuraavaksi? Kokeillaan vaan, siis en mä voi oikein muuta kuin koittaa tollasia syöttöä, toi yleensä pääsee väliin niihin, ainakin vielä on päässyt. Mutta nyt kulma, ja Hummels pääsee, mutta yllätyspusku menee yli kuitenkin. Ja sitten Rashford painaa laitaa, nyt pitäisi päästä väliin jo. Ei, mä jo luulin, että toi oli niinku mulla toi, tai mä pääsisin väliin, mutta ei, kaikkea muuta. 3-0. En tiedä, tuleeko tästä nyt niinku pitkästä aikaa luovutushäviö. Mä nyt vielä hetken aikaa tässä niinku höntsäile ja koita luoda jotain järkevää, mutta ei täällä Saksan tiimillä kyllä niinku, tälle ei kyllä kiinnosta pelata niinku paljon sen enempää kuin mitä ekan puolean, että koitan todennäkin se puoleaika taukoon asti kestää ja luoda vaikka vähän paikkaakin, mutta nyt sitten crosspallos. Täällä on kovat longshotit, palataan kuitenkin se Khediralle, siitä sitten pikku seinää, Özil, nyt vetoo Özil, ei ole tarkkuutta eikä oikein voimaa Özilin vedossa. Hei, siitä cross pääsee väliin, taas Özilille, kokeillaan Özilillä uutta vetoa, toi niinku antaa mulle Özilille paikkaa, koska tietää, että ei niinku Özil kuitenkaan viimeistele. Mut kulmasta tuli meidän viimeksi ehkä paras paikka, ja jälleen kerran, se pallo jää hyörimään ja pyörimään, mutta ei voi mulla olla pientäkään niinku onnea edes noissa, toisin kuin tolla niinku, ton vedotkin menee mun pelaajien kautta. Nyt Leroy Sané sitten näyttää taitojansa, eikö mukaan ollut vaparin paikka, tuomari, silmät saa avata niinku, ei oo missään laissa kaiketi kiellettyä pitää silmiä auki tuomaroidessa, mut no, kukin vetää tyylillään, toiset tuomaroit silmät kiinni, toiset silmät auki ja toiset tuomaroit silmälappu silmillä, niinku sillä, että näkee vaan toisella silmällä. Mä en tiedä mikä toi juttu nyt oli, mutta kuitenkin sieltä tullaan taas kerran, toi tulee koko jengin voimaa, sen nimikä oli All Out Attack ja niin toi myöskin hyökkää niinku tyyliin. Se ainakin hyökkää monella äijällä ja se on ihan kiva, että mullekin jää vähän tilaa, mutta mä en vaan pysty niinku hyödyntämään sitä tilaa oikein kovinkaan hyvin. Vielä ainakin reilu 5 minuuttia pitäisi kestää. Mä en tiedä oikeesti luovutaks mä tän kenties kesken jopa. Mä en tiedä, se voisi olla vähän pettymys teillekin, mutta itse pelissä on niinku mitä järkeä, niinku en mä tästä voittoa aika sitä hulit painaa. Onko se 4-0? Hector ja pääsee! Hector taistelee! Se haluaa paikata sen aiemman virheensä. Kulmalla jatketaan, Alba pelaa sinne boksiin, tää on meidän pallo, no ainakin osittain, Werner siitä sitten, let's go, Özil, kattokaa Sanella on tilaa, ei, Alba ehtii siihenkin ensimmäisenä, ja sitten Hulit Gang sinne R9, tää on meidän pallo, Syle, vahva toppari saa riistettyä siitä. En mä pääse niinku, tai mä pääsen just ehkä yli puolen kentän hyvällä tuurilla. Nyt cross, juokse, oot vähän hidas kuin etana, mutta no meet silti eteenpäin jotenkuten ainakin. Wernerin timppa sinne Özil, ei, kato, Werner, nyt paikka, sekö on maali? Miksi mä vaan swetannut Özilille? En mä tiedä itekään, mä en halunnut swetata, koska Saksa ei swettaa ja se kostautui niille kisoissakin. En tiedä mikä logiikka tossa oli, mutta kulma kuitenkin tulee.
Ja se sitten nopeasti myöskin menee. Siihenkö päättyy eka puoliaika? Ei. Vielä taistelee hetken aikaa. Saksa taistelee täysiä, vaikka se tulosta tuotakaan. Özil pallossa. Se on paitsio. Se on paitsio, lippu nousee ja bla bla bla. Mä olisin kyllä voinut 3-1 tehdä tossa tosissaankin, niin kun sillä oli niin kun tyhjä maali. Mutta ei, minä en syötä. Minähän en syötä. Ja siihen päättyy eka puolella. Tsikataan tosta vielä nopeita noita statseja. Niin kuin näette, tuolla on kaikki verot mennyt, mitä on mennyt maaliin kohti, on mennyt myöskin maaliin. Manuel Neuer. Yes, yes, yes. Jos on tekee vielä yhden maalin, mä luovutan. Jos mä teen maalin, sit mä tuuletan. Tehän silleen, sovitaan sellainen diili. Hidasta, mutta tehokasta peliä. Katsokaa Özilia, sinne palataan Sanelle. Ai ai ai, mitä herkuttelua, mitä nautintoa. Ja Leroy Sané iskee maalin. Saksa, onko teillä ikävä tätä kaveria kenties? Kattokaa nyt, Sané osaa. Se hoitaa vaan homman kotiin. Ja sitten Rashford läpi, come on, älä tee. 4-1, mutta mä en nyt luovuta kuitenkaan, koska niin kun mä tein sen maalin, niin turha tässä on enää luovuttaa, kuitenkin niin kun enää vaan puoli tuntia pitää kestää. Otetaan nyt vielä Ultra Attacking ja High Pressurekin. Ei se välttämättä hyödytä mua mitenkään, mutta niin en mä siinä oikeastaan niin kun mitään silleen menetäkään. Ai ai ai, joo, ei mitään. Rashford pääsee iskemään tyhjiä, se on 5-1 jo. Neuer on siinä raivoissaan, kun ei ole niin kun puolustajamailla halmeja. Kyllä mä ymmärrän, ei tossa niin kun Veskallakaan oikein mitään tehtävissä. Let's go, nyt on Özilillä tilaa. Sinne pelataan Wernerille, Özil tekee liikettä. Sinne Özil, siitä finesse-mestari. Mesut Özil, a.k.a. Mösil. Nyt on pako Gangnam Stylekin tehdä, koska ei pele ilman Gangnam Styleja. Okei, nyt vedän ihan viimeisiä. Werner vielä pallossa, Özil tekisi liikettä. Mutta nyt se on aika lailla niin kuin vartioitu tarkasti, mitä se teki yhden maalin. Silti pelataan Özilille, Özil, 2000 weak footilla ei onnistu. Mutta Goretzka poimii riparit ja se on 3-5. Sieltä saatiin maalejakin tehtyä, mutta myöskin päästettyä ihan kiitettävästi. Toi ei ollut mitenkään älyttömän hyvä kaveri tai älyttömän hyvä pelaaja vastassa, että jos me oltaisiin vaihtettu niinku tiimejä päittää, mä olisin voittanut 100%, niinku voisi lyödä vaikka vetoa siitä, koska niinku on toi nyt kuitenkin sen verran tiimietua ja se on niinku fakta, että meidän tiimi on heikompi kuin Etelä-Korea. No. No periaatteessa joo, 6-3 R9, yes, en mä ja shh, niinku äijä lopeta nyt, rauhoitu nyt, kato sun tiimiä ja niinku kato sun, ei, no antaa olla. Miksi mä strikkeröityis jostain däpistä ja shista? Mä vaan lähinnä niinku mietin, että mitä toi ja duunaa niinku. Siis sulla on niinku superkallis tiimi, mä pelaan niinku Hectorilla LB:nä. Ja sit sä niinku tuuletatko jotain lottovoittoa niinku yhtä maalia. Ja jolle mitään merkitystä. Siihen päättyy kuitenkin peli. Saksa on huono IRL ja myöskin Fifassa. Se siihen lopputulokseen tulemme tämän videon kautta. Mutta Özil oli taikuri. 1+1 tehoilla poistuu kentältä ja pelin parhaana pelaajana eittämättä. Mulla on enemmän vetoja kuin tolla jopa, että niin kun tolla oli vissiin 6 vetomaalia kohti kaikki maalin, koska Neuer. No, joka tapauksessa se oli mun eka häviö tällä kaudella ja pitää vaan petrata, niin otetaan se titteli kuitenkin kotiin. Kuitenkin, Saksa tippu, se on hyvä juttu, päätetään tämä video tähän. Jos sä diikkasit, kai myöskin tykkäsit, tilaa myöskin mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä videossa myöskin pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit on tuolla videon kuvauksessa alhaalla, se ois moro!